Uh, stop. Hei, mitä kuuluu? Hei, kiitos paljon. Entä sinä? Olen kunnossa. Asutko vielä Oulussa? Joo, asun Oulussa. Missä sinä asut? Asun Oulussa. Kuinka monta sisarusta sinulla on? Minulla on kaksi sisarusta. Entä sinä? Minulla on yksi sisarus, pikkuveli. Onko sinulla lemmikkiä laima? Joo, meillä on koira. Entä sinä? Meillä ei ole lemmikkiä. Missä päin Oulu asut? Asun Raksila. Oletko käynyt Rovaniemellä? Joo, olen käynyt Rovaniemellä. Minne sinä menit? Kävin Lapin Nakutornissa. Missä olet opiskellut? Opiskelen Oulun yliopistossa. Missä opiskelet? Opiskelen Oulun yliopistossa. Mitä ruokaisuut usein? Syön usein kanaa. Syötkö usein pasta? Joo, syön usein pasta. Kuinka usein käyt ravintolassa? Käyn harvoin ravintolassa. Kävitkö äskettäin ravintolassa? Kävin eilen. Mikä on susikkiravintolasi? Lempiravintolani on Napa Ravintola. Menitkö sinne? En ole vielä ollut. Paljonko je yleensä maksaa? Hinnat ovat kohtuulliset siellä. Kauanko olet asunut Oulussa? Olen asunut täällä 3 kuukautta. Kauanko olet asunut Oulussa? Olen asunut Oulussa 2 kuukautta. Kiitos ajastasi. Kiitos myös sinulle. Hauska päivän jatkoa. Hei hei. Hei, moikka. Heippa.